Ollaan tervetuloa maailman suurimmalle, pienimmälle, pysimpään jatkuneelle aktiiviselle YouTube-kanavan kanssa. Kanavalle minun nimeni on Siirtyy, ja tänään jatkamme tätä. Olisi pitää varmaan katsoa, mikä tämä on. Tämä on Teon kaupoilla täältä. Te näette sen siitä. Tuo päällä lukee tuo nimi. Aika hyvin näin. Anyways, niin tämä on nyt sitten toinen osa tässä. Teon ostoksia tai jotain muuta yhtä tyysää. Ja nyt me avataan. Tällä. Tätä te ette näe, mutta ehkä mä nostelen näitä sitten täältä teille esille. Sitten kun mä viilän itteen tässä näin, näette Teon muistovideon sitten. Näin suuri sankarimme, Cary Granti, kuoli. Eli sieltä aukesi ihan näin. Älkää hätäilkö, se ei ole toi laatikko, mitä te haluatte nähdä. Noniin, eli aika kuitti taas, mä varmistan, että on ihan oikein. Sitten aloitetaan huonoimmasta tässä kohtaa. Kauhean moni ei ehkä ole, hitto kun te ette ole nähnyt tuot mun hylly. Tässä ehkä joskus tehdä tuo hyllyesittely, ei mitään väliä, te saatte sen joskus. Kun mulla on 100 miljoonaa suomalaista tilaajaa, niin sitten ihan lupa. 100 miljoonaa suomalaista tilaajaa, kaikki aitoja akkaan. Tässä. Pakokielletystä Laaksosta. Akuankka. Eli Don Rosan tekemähän tämä on, ja tässä on muitakin Don Rosan parhaita tässä näin. Siis mä oon ihan... mä tilaan Akuankkaa viikoittain. Mä saan joka viikko Akuankkaa. Mä yhteen väliin vielä pari vuotta sitten mä vielä ostin joka ikinen kuukausi noita taskukirjoja. Ja sitten mä oon tilannut Akuankka Extra ja sitten ostanut noita ihme erikoistaskareitakin, jotka on niinku jotain muuta kuin näitä tätä sarjaa nostavia. Jotakin. Niitäkin olen. Niitäkin muuten lähtee miitissä olijoille, mutta koska tämä video tuskin tulee ennen miittiä, niin tiedätte sitten jo tässä. Aivopieru tässä näin, koska nyt tosiaan missä oli, että hän tietää ja sen sitä, että hän se miitti videon. Mutta siis helekkarin hieno 176 sivuinen kirja. Tämä on hieno, mutta tämä vasta paranee. Roope Ankan elämät ja teot 1. Siis niin kuin Don Rosahan tämä ylläri on taas kerran, mutta siis niin kuin siis ihan ehdottomia huippuja, että niin kuin Karl Barks ja Don Rosa ihan mun absolutely favorite tekijöitä. Mä en tosiaan, niin mä olin äsken sanomassa, että mä en niin kauheasti tykkää noista keskiviikkoakkareista. Se ei ole kauhean hyvää se materiaali siellä. Siellähän on aina silloin tällä jotain Don Rosan ja Karl Barksin niin kuin juttuja. Silloin mä ajattelin, että vau, tää on ihan huippulehti tällä kertaa, mutta oikeasti hei, tässä on se kirja, jossa ne on kaikki. Niin parhaimmat Karl Barksin, siis Don Rosa, siis Karl Barksin kirjoja mulla on ollut aikaisemmin, mutta ei Don Rosa. Mutta siis tämä mun käsittääkseni nyt siis, niin kuin tässähän se lukisi takakannessa, että kertoo Roope Ankan nuoruuden elämää. Siis ihan niin kuin hittijuttuja, kuule seuraavat, mitähän tässä menee, mulla lukee ei varmaan kauhean pitkään, että mä naatiskelen kun tästä näin. Jotkut ottaa kuule oluen ja alkaa katsoa futista, niin meikäläinen ottaa oluen ja lukee Akuankkaa. 264. Ihan siis helmi. Roope Ankan elämät ja teot 2. Ja guess what? Don Rosa vieläkin on kyseessä. Niin jatkuu matka. En ole ihan varma, että katsotaanpa. Eli alkuperäisten tarinoiden jatko-osat, niin sanotut B- ja C-osat sekä 2 ylimääräistä bonuslukua. What? Ei sano mulle yhtään mitään. Mutta siis yhä tätä vanhaa aikaa, mutta nyt tämä kertoo niin kuin toisen... Joo, nyt mä taitan tajuta, että mä oon joskus lukenut näistä, kun näitä on joskus tullut. Eli tämä kertoo sen toisen näkökannan tuossa ekassa kirjassa. Kun ekassa kirjassa on just niitä roopeankkaa kiillottaa sitä kenkää, ja sitten se saa palkinnoksi siitä se ensilantti, niin tuosta tulee se ensilantti. Niin sitten tässä
spoiler alert, niin kerrotaan toisen ihmisen näkökannasta tämä kyseinen kohtaus. Ja sitten se ei menekään ollenkaan niin kuin se on alun perin kerrottu. Et, aika hauskasti. Ja sitten siinä on niinku, just niin kuin, mä en viitsi spoilata, mitä jos joku oikeasti ei tiedä näitä. Niinku. Mutta ihan huippukamaa uskon, että tässäkin on. Ja nämä oli vähän semmoisia, että kalliita kuin piip, noi kirjat. Mutta ei siinä mitään, siinä mä sain meinaan 40 € alennuksen, kun mä ostin. Niin sen takia mä ostin ne. Et ihan älyttömästi, ihan tuossa meni rahaa tuohon. Mutta niinku hienoja, hienoja kirjoja, kovakantiset, ei siinä mitään. Olisi jotenkin aivan semmoinen juhlavampaa, kun niitähän on niitä massiivisia, isoja, jossa on niinku tosi semmoinen koho, kun kannetkin kuvissa. Koho kannetkin kansissa. Mutta ne ei ole pakosti aina jonkun niinku Don Rosanta Quarksin tai jotain muuta tämmöistä tekemää, niin sitten se ei ole semmoista ostaa. Enkä mä siis, sitäkin on niinku ihan niinku extempore ostos, mulla vaan ostaa noin. Mut joo, eli nyt te näette noinkin. Tässä ei ole muut, tässä oli vaan noin akuankat nyt. Niinku nää niin huippuakuankoja, ei vaan mitään. Mut hei, kiitoksia kun katsoitte tämänkin osan. Jes, oli ihanaa. Ei voi sanoa profistia tässä näin, mutta mitähän tää siskon läpsäsyö. Se tykkää. Mä yritän matkia nyt sitä jotakin. Joo, siskon läpsäsyö. Jep.